jätkät on hei jäällä. Sormi on ollut poikki ja nilkka on ollut poikki, mutta nyt alkaa jo näyttää jätkät vähän paremmalta. No joo, pikkuhiljaa. Tässä on jäällä oltu, tai niitä on ollut tässä nyt kolmatta viikkoa jäällä. Et vielä kun saa sormea vähän lisää puristusta, niin pitäisi olla keissi. Niin se on kuitenkin kipeä vielä ja siinä on vähän vaikeuksia, erikoishanskaa ja muuta joutuu käyttämään. No vähän on kaiken näköistä pientä tossa, että täytyy vähän sen kanssa kikkailla, mutta että kyllä noin saadaan sormi sellaiseen kuntoon, että saa vähän kiinni mailasta jo, niin kyllä sitä onkin pelaajapisti. Miro on ollut sieltä Tapanin päivästä asti sivussa. Siitä on nyt jo aika pitkä matka tultu, mutta nyt jo näyttää sullakin aika paljon paremmalta. No joo, vähän näyttää, että tämä on kolmas jää nyt. Ja ihan hyvältä sai just luistimen jalkaan. Ei se nyt ihan hyvältä vielä näytä, mutta pääsi edes vähän luistelemaan. Minkä kanssa tässä nyt sitten eniten hommia tehdään, jos ajatellaan, että takaisin tuonne SM-liigapeliin pääset? No tietysti tuon luistelun kanssa, että nilkka on vähän heikko vielä, mutta se, että saa sen oman nopeuden takaisin, niin se on varmaan se tärkeä. Mutta varmaan niin kuin pääkopalle aika paljon kivempi, että pääsee nyt tänne niin kuin jäälle ja jätkienkin kanssa ja näkee tässä näin, kuin, että yksin tuolla jossain pakertaa. No se on just näin, että on tullut vähän salilla vietettyä ja polkupyörä ääressä, niin siellä niin kiva päästä välillä jäällekin. Mitäs Jani? No joo, onhan se totta, että tänäkin vuonna ihan tarpeeksi tullut tuolla itsekseen pyöritty ympäriinsä. Et kyllä se on aina hieno, kun saa pääsee tänne jäälle ja saa kiekkoa vähän tuohon mukaan, niin alkaa taas elämäkin hymyilee ihan eri tavalla. Niin varmaan, jos nyt enemmän intoa voi olla päästä tähän keväälle peleihin, niin nyt sitä ainakin riittää varmasti. Joo, kyllä se aina se hieno keväällä pelataan, varsinkin nyt kun on ollut rikkonainen kausi, niin energiat pitäisi ainakin olla ihan tapissa.